Ja seuraavana yksi vuorotti Jyväskylän ja Suomen ja meidän ikiomasankarina Matti Nykänen. 18-vuotias juniorien maailmanmestari ja Suomen mestari. Elias täällä jo normaalimäessä. Joukkuepronssia niin ikään, joten hän sai jo mitalinkin. Hänen pitkät sivunsa täällä jo tunnetaan. Ja yleisö alkaa kohista, kun Nykänen hivustautuu hitaasti Jorrelle. Ja siinä on sitten Matti Nykänen, 18-vuotias nuorukainen. Teräksinen vilke silmissä tähyää Matti alas. 18-vuotias juniorien maailmanmestari ja Suomen mestari ynnä muuta nuoresta iästään huolimatta. Siellä levittäytyy hänelle suuren lännen Eldorado, monien unelmien kultamaa. Matti hyökkää vauhtiin preerian keskellä kuin tarujen aarnikotka avaruuden radioaalota kaikuu syöksyn suina. Ja kauniisti Matti liitelee alas! 108 metriä! 108 metriä ja pisteitä sen mukaan! 18 ja puoli! 18! Nykänen menee kilpailun kärkeen. Ja sinne tulee vielä puoli metriä. Nykänen! Jos Nykänen voittaa, niin... Niin mitä? 7,1 pistettä ennen Norjan Hanssonia. Uusi upea. Niin... Isä lahjoittaa Vesalle papan vanhat sukset. No mut sehän on hyvä. Päästään noista seipäistä eroon. Niin. No mites? Kauanko sä voit vielä olla täällä? No, opinnot jatkuu ensi viikolla, että varmaan alkuviikosta voisi lähteä. Mites ne on mennyt? Ai opinnot? Niin. No siinähän ne. Aina sä voit mennä Vesalle kolaamaan lunta. Niin. Tää olisi hauskaa. Hei, noi sukset, niin ne lähtee täältä iltaan mennessä. Et sitten äitille maininnut mitään tästä. Ja Vesa tulee. Terve. Terve. Ootpa lähtenyt. Joo. Ei kun kattelin tossa aikaisemmin, kun kelkkailit ohitte. Niin. Älä vaan kolaa kaikkia lumia, että voi jatkossakin kelkkailla. Joo, kyllähän sitten täytyy jotain huomisellekin jättää. Mutta komeat on konkarin sukset. Joo, ne pitää vaan lakata ensin. Tai isä lakkaa. Se hävis vedon. Missä se isäs muuten on? Taitaa sitä lakkaa olla etsimässä. Joo, ei kun olisin vaan kysynyt, jos olisi vihdoinkin myynyt mulle nämä sukset. Se on vaan tosi kiintynyt näihin suksiin. Mut kyllähän sitä kannattaa aina kysyä. No, joo, täytyy kysästä. Niin muuten, mikä se oli muuten se veto, mistä sä puhuit? Urheiluruudusta hyvää iltaa. Matti Nykänen on voittanut tänään mäkihypyn suurmäen maailmanmestaruuden Holmenkollenilla. Toiseksi tuli Norjan Olav Hansson, kolmantena Itävallan Armin Gugler. Kisa käytiin vaikeissa olosuhteissa. Juttelin tänään Marjatan kanssa. Englannissa uskotaan vakaasti, että maa kykenee Vesa on ostanut uuden television. hieman laihempien vuosien jälkeen. Siinä on värit. Näyttää kuulemma tosi hyvältä.
Tässä kaikki tällä erää. Urheilupuusta. Näkemiin. Matti, kommentoisitko hieman hyppyäsi? No se sattu nyt lähtee. Sinne päin. Syöksyn suhina ja kauniisti! Matti liitelee alas! 108 metriä ja pisteitä sen mukaan. 18, 18 ja puoli, 18, 18, 18. Voi Vesa. Nyt meillä on kyllä kaikki. Jussi! Jussi! No, onko? Värejä! On, upeet on! Tossa on ton... Isä! Isä! Lentopallossa pelattiin tänään yksi ottelu. Seinäjoen Jussit voitti Lahden Kimmon 3-1. Jalkapallon MM-kisoihin on hieman yli 3 kuukautta. Taisi olla vaan kettu. Voi Vesa. No myydäänkö me noin Vesalle? Ei noin Vesalle kuulu. Jussi! Mitä? Lakka on kuivunut! Nämä uudet sivut palaa kyllä hienosti. Ai jaa. Joo. Vesan firmalla menee tosi Aivan. hyvin. No mut hei, mitäs ne pojat on siellä oikein juoninut? Vesa kertoi, että oli nähnyt Jussin verstaalla touhuamassa niiden suksien parissa. Kuulemma Seppokin on ollut etsimässä jotain lakkaa. Joo, en tiedä, kun jotain siellä taas touhua. No niinhän ne aina. En sitten ymmärrä, miten se yksi lakkaaminen voi kestää niin kauan. No niin. Sitä Mattiahan voisi käydä lakkaamassa. Ai nykästä? Niin. Niin. No nykästä vois kyllä nykästä. No niin. No ei vaiska. Lapset muuten aloittamassa ton pianon soita ensi kesänä. Joo. Ei teillä olisi mitään meidän Jussilleni ensi kesänä. Ai, et olisiko Vesalle jotain hommia antaa vai? Niin, kato, en mä. Ei mitään, mutta ajattelin vaan, että mitä niistä opinnot. Niin. Miten niitä nyt sitten tulee? Niin. Eikö se Jussi siellä koulussa kuitenkin ihan hyvin pärjännyt? Siis on viksu poika. On ollut nuorena. Niin. Nuorena, Mistä niin. näitä tietää, joo. Ainahan sitä jotain löytyy. Herra Jumala.
No etkä sä nyt oikeesti aio hypätä. Jos Nykänen voittaa, niin... Jos sä isä hyppäät, niin hyppään minäkin. No, joko mennään?